oli lauantaina ihana tilaisuus stylata erilaisia suomalaisia julkisia ja siinä oli sinänsä herkullista löytää, että heillä on ihan samat ongelmat kuin kaikilla muillakin ihmisillä. Varsinkin esimerkiksi meillä on urheilijoita, joilla on leveät hartiat ja heille pitäisi löytää näyttävää, mukavaa ja sopivaa puettavaa täältä Marks & Spencerin valikoimista ja hyvinhän se meni. Stylauksessa tehdään aina vähän unelmia, eli tavallaan tehdään siitä ihmisestä se niin kuin vielä parempi oma minä. Ja siitä tulee semmoinen hyvä olo ja niin kuin rintarottingille, sitä mä lähden näille ihmisille tekemään. No onks nää asut, mitä sä teet näille julkkiksille sellaisia, että kuka tahansa voi tempasta siitä päälleen ne vai? No kyllä voi, joo. Siis nää niin kuin Marks & Spencerin vaatteet on tehty niin kuin meille jokaiselle. Kun ottaa sen vaatteen käteensä ja tunnustelee sitä, se tuntuu paljon kalliimmalta kuin se hintalappu, mikä siinä roikkuu. Syksyn 2015 muodista mennään oikeastaan semmoiselle ihanalle pehmeälle 70-luvulle. Siellä on paljon ruskean eri sävyjä, kuosia, vähän semmoista bohemia, niin kuin New Mexico-meininkiä. Takit on semmoisia viittamaisia, väljyviä, liehuvia, paljon ruutua, nahkaa, vakosamettia. Semmoista oikein niin kuin pehmeätä ja lämmintä tunnelmaa sekä naisille että miehille.